Tämä oikeastaan liittyy siihen, mikä oli lohdun alkukuva, joka nyt ei suinkaan ollut mitään sellaista, mitä mä äsken tässä kerron. Vaan tässä kirjassa on hyvin monia juttuja, monia tekstityyppejä, monia rekistereitä sun muuta. Mutta mulla oli yksi alkukuva, oli sellainen, että luin jonkun artikkelin, jossa puhuttiin ihmisten netin käytöstä. Pyydän muuten anteeksi, mä oon potennut justiin flunssaa ja ääni ei ole ihan parhaassa vedossa. No kuitenkin. Siinä oli laskelma siitä, kuinka paljon ihmiset surffailee tämmöisillä NS-aikuisviihdesivustoilla. Ja sitten ajattelin, kuinka huvittavaa se on. Puhutaan tietoyhteiskunnasta ja tiedon valtatiestä sun muusta. Kuitenkin joka päivä haalaripukuiset miehet ajaa pakettiautossa jonnekin, aukaisee kadunpätkän, vetää sinne valokaapelia, että ihmiset pystyy tehokkaammin surffailla netissä ja latailla sieltä pornoa ja käydä riehumassa keskustelupalstoilla. Sitten mä rupesin miettimään, että tämmöinen live-porno, tai miksi sitä nyt sanotaan, että mitä sen tilalla, että siinä nainen rahan edestä esittelee sulojaan, niin siinä olisikin nainen lukemassa kirjaa. Kiinnostaisiko se ketään? No ei varmaan kiinnostaisi. No kuitenkin sain semmoisen ajatuksen tai alkukuvan tähän kirjaan, että siinä on mies, joka viettää aikaansa netissä, mutta ei vietä sitä näillä pornosivustoilla, vaan nimenomaan tällaisella sivustossa tai blogissa, jossa on nainen, joka ei todellakaan tee mitään muuta kuin lukee kirjaa. Ja tässä on sitten heidän suhteestaan, joka on hyvin yksipuolinen suhde, koska siinä on vain yksi suunta, eli tämän miehen näkökulmasta. Ja nyt sitten luen pari katkelmaa. Ja tämä ensimmäinen katkelma lähtee siitä, kun tämä kertoja, eli Eelis Mäki tavallaan asettautuu kertojaksi, jolloin hän joutuu myöskin kysellä sitä, että onko tässä mitään mieltä, että minä rupean kirjoittamaan näistä asioista. Ja näin se lähtee. Jos onni suosii minua, joku lukee lauseeni ja löytää niistä sellaista, mikä koskettaa meitä molempia, vaikka teksti kertookin vain minusta. Voisiko tuollaista vuorovaikutusta kutsua ystävyydeksi? Voisivatko lukija ja kirjoittaja tuntea henkistä yhteenkuuluvuutta, vaikka eivät tapaa toisiaan? Uskon niin, tai ainakin haluan sinnikkäästi uskoa. Enhän minä muutoin jaksaisi nähdä niin suurta vaivaa löytääkseni oikeat sanat, oikeat lausekaavat kuvaamaan kokemuksiani ja tuntemuksiani täysin kuvitteelliselle ja täysin todelliselle lukijalleni. Lähtökohtaisesti tämä täysin kuvitteellinen ja täysin todellinen lukijani on kuka tahansa, tai ei kukaan. Mutta välillä kuvittelen hänet erääksi nuoreksi naiseksi. Tuo nuori nainen on nimeltään Fuong. Ja silmät sulkiessani näin hänet yhtä tarkasti kuin näin Pietarinlaaksoon muutettua, niin viereisen asunnon rouva Nummenmaan, joka ilmestyi ovensa takaa aamutakissaan aina kun olin lähdössä lenkilleni. Rouva Nummenmaan kasvot ovat punakat ja turpeat, mutta Fuongin kasvot ovat eloisat, virheettömät, todellinen morfogeneesin ihme. Fuong ei elä pelkästään mielikuvituksessani, vaan myös niin sanotussa todellisuudessa. Hän asuu Rhode Islandilla Yhdysvalloissa, työskentelee tarjoilijana kasvisruokaravintolassa, harrastaa joogaa ja maastopyöräilyä ja rakastaa ranskalaisen kirjallisuuden klassikoita. En ole koskaan tavannut Fuongia, mutta näen hänet lähes joka päivä, tai aikaerosta johtuen pikemminkin lähes joka yö. Fuongilla on blogi, jonka kautta voin nettikameran välityksellä seurata, kun hän iltaisin Yhdysvaltain itärannikon aikaa asettuu nojatuoniin lukemaan ranskalaisia klassikoita, Balzacia, Flauberia tai Maupassantia. Fuong ei koskaan puhu kameralle, ei edes vilkaise siihen, vaan uppoutuu lukemaansa kirjaan täydellisesti. Välillä hän vaihtaa asentoaan, venyttelee jäseniään tai pöyhii niskatyynyään, mutta muutoin hän vain lukee, pieni suloinen ryppy otsassaan. En tiedä, onko Fuong lukijana perusteellinen vai pelkästään hidas. Esimerkiksi kadonneiden illuusioiden parissa häneltä vierähti 4 viikkoa.
Hän ei koskaan kommentoi lukemaansa. Hänen blogitekstinsä koostuvat enimmältään päiväkirjamerkinnöistä. Millainen sää tänään oli? Mitä söin lounaalla? Paljonko uusi maastopyörän sisäkumi maksoi? Rakkauselämästään, jos Fuongilla sellainen on, hän ei ole maininnut halaistua sanaa. Kun Fuong on lukenut tunnin tai kaksi, hän laskee kirjan pikkupöydälle nojatuolin viereen ja sulkee nettikameran. Lähetys on ohi, voin mennä nukkumaan. Löysin Fuongin onnellisten sattumien kautta muutama viikko sen jälkeen, kun olin muuttanut Pietarinlaaksoon. Joku mainitsi hänen blogistaan eräällä kirjallisuusaiheisella keskustelupalstalla. Ja päätin piruuttani käväistä katsomassa, mistä on kysymys. En ollut lainkaan valmistautunut kohtaamaan niin kaunista ja ihanaa olentoa. Menin sen verran tolaltani, että aloin hyperventiloida ja joudun hengittämään paperipussiin. En muista, mitä kirjaa Fuong luki vieraillessani hänen blogissaan ensimmäistä kertaa. Olin niin syvästi hänen kauneutensa lumoissa, etten pystynyt kiinnittämään huomiota mihinkään muuhun kuin hänen kasvoihinsa. Ehdin silloin nähdä hänet vain kymmenisen minuuttia, koska lukutuokio oli loppumaisillaan. Kun Fuong sammutti nettikameran, istuin pitkään tietokoneen äärellä, silmät tummessa, muniani arasti hipelöiden. En tiennyt tarkkaan, enkä vieläkään tiedä, minkälaiset tunteet minussa myllersivät. Oliko kyse ilosta vai surusta, onnesta vai alakulosta. Varmaa oli ainoastaan se, että olemassaoloani oli häiritty, eikä minulla ollut keinoja suojautua. No sitten tässä tulee, tämä on kevättä, jolloin tämä tapahtui. Anteeksi, kesää. Ja sitten tulee syksy. Ja syksyn jälkeen pitkä talvi. Ja sen talvena siinä välillä sitten jatkuu tällaista nettikameran ääressä olemista ja Fuongin seuraamista. Ja tämä mies, joka on pikkusen reppana, tuntee monessa mielessä hirveän suurta syyllisyyttäkin siitä, että hän objektivoi Fuongia ja näin poispäin. Että hän vaikka sillä tavalla hirveän ambivalenssi suhtautuminen omaan mieheyteensä ja yleensä mieheyteen, niin hän kuitenkin tiedostaa, että hänellä on hyvin tämmöiset primäärin miehiset tunteet tätä suuresti ihannoimansa naisolentoa kohtaan. No sitten mä siirryn pitkän matkaa eteenpäin. Tässä on välillä tapahtunut kaikenlaista. Ja joulunpyhinä Fuong sitten häipyy nettikamerasta. Ja tämä Eelis jää sitten tyhjän päälle. Ja on aika kauan tyhjän päälle. Ja nyt ollaan sitten seuraavassa keväässä. Huhtikuun lopussa kevätaurinko ei pelkästään häikäissyt, vaan myös lämmitti. Samoihin aikoihin Fuong palasi nettikameransa ääreen. En ollut talven murjomana jaksanut käydä päivittäin hänen blogissaan tarkistamassa, onko hän jo palannut. Tarkistusvälit harvenivat suunnilleen viikkoon, enkä oikeastaan uskonut näkeväni häntä enää, vaikka yritin pitää toivoa yllä. Niinpä minun oli hamuttava hengityspussia, kun eräänä iltana blogiin mennessäni kohtasin hänet nojatuolissaan lukemassa Parman kartusiani luostaria. Jälleen näkemisen riemu oli väkevä, mutta sen tasannuttua tunsin noloutta ja häpeää, aivan kuin olisin tunkenut liian lähelle Fuongia ja häirinyt hänen rauhaansa. Ajatus on tietysti järjetön, mutta olin näkevinäni Fuongin katseessa kiusaantuneisuutta, kun hän vilkaisi muutaman kerran nettikameraan. Maatessani yöllä sängyssä pimeän läpi kattoa tuijottaen tajusin, mistä kiikasti. Olin Fuongin paluuta odottaessani antanut hänelle alitajunnassani käskyn, pysy paikallasi, älä hievahdakaan. En ainoastaan toivonut häntä takaisin elämääni, vaan toivoin hänen paluunsa hyvittävän talven aikana kokemani turhautumisen, pettymyksen ja epätoivon tunteet. Vaadin Fuongia palauttamaan lumovoimallaan maailmani ennalleen, mutta ei sellaisena kuin se oli ollut, vaan sellaisena kuin halusin sen muistaa.
Unettoman yön vaihtuessa aamuksi tajusin, että minun täytyi hellittää otettani, astua pari askelta taaksepäin. Vain riittävän välimatkan päästä voisin nähdä Fuongin omana itsenään, enkä omien toiveideni ja odotusteni heijastumana. Ellen tähän pystyisi, pilaisin kaiken, eikä Fuongista jäisi minulle edes kaunista muistoa. Täysin kuvitteellinen ja täysin todellinen lukijani saattaa nyt epäillä, etten ollut päättömästi rakastunut, koska pystyin näin tarkasti erittelemään tunteitani. Olen kuitenkin sillä tavalla rakennettu, että mitä enemmän sisälläni kuohuu, sitä paremmin ymmärrän, mitä minulle on tapahtumassa. Tämä selittää sen, miksi en koetusvuoteni synkkimpinä hetkinä riistänyt itseltäni henkeä. Tajusin, että se olisi epätoivoinen teko ja että epätoivosta on aina luovuttava, koska se ei koskaan suo vapautusta. Viitenä seuraavana iltana en mennyt Fuongin blogiin, vaikka koko ruumiini kihelmöi halusta nähdä hänet. Vasta kun tunsin karaistuneen, niin annoin itselleni luvan palata Fuongin luo. Fuong luki edelleen Parman kartusiani luostaria. Hän todellakin oli sangen hidas lukija. Ja mielessäni välähti hullunkurinen ajatus, että laitettuani itseäni 5 päivän ajan kuriin ja nuhteeseen olin toiminut Parman kartusiani luostarin sankarin etiikalla, asettanut itsekunnioituksen nautintoni moraaliseksi perustaksi. Fuong oli laskenut tuolin selkänojan melkein alas ja köllötteli puolimakuulla. Kuvakulma oli sellainen, etten erottanut hänen kasvojaan. Ihmettelin, miksi hänen tukkansa ei levittäytynyt selkänojalle. Oliko hänellä nuttura päässä? En osannut lainkaan varautua siihen näkyyn, jonka kohtasin, kun Fuong kyllästyi lukemaan puolimakuulla ja nosti selkänojan takaisin pystyyn. Hän oli stailannut itsensä, tai joku oli stailannut hänet. Pitkä tukka oli poissa ja sen tilalla oli lyhyt tyylitelty Audrey Hepburn-lukkia muistuttava kampaus. Näyttävä meikki korosti hänen kasvojensa herkkyyttä ja symmetriaa. Hieroin vasenta poskeani, kun olisin potenut hammassärkyä ja mietin, kuinka ihminen voi samaan aikaan näyttää täysin tutulta ja täysin vieraalta, itseltään ja joltakulta toiselta. Kertoiko Fuongin uusi tyyli hänestä syvemmän totuuden kuin se arkisempi ja vaatimattomampi tyyli, johon olin tottunut? Halusiko Fuong olla mieluummin hyvännäköinen kuin kaunis? Tuskailin ensin näiden kysymysten vuoksi ja sitten tuskailin siksi, että tuskailin niiden vuoksi. Mikä oli perimmäinen ongelma? Tietysti se, että kuvittelin Fuongin stailanneen itsensä miellyttääkseen muita kuin minua, sellaisia hänen blogiaan seuraavia miehiä, jotka pitävät enemmän hyvännäköisistä kuin kauniista naisista. Miehiä, joita en ollut koskaan tavannut enkä koskaan tapaisi, mutta joiden läsnäolo humisi itsepintaisesti korvissani katsellessani, kuinka Fuong luki Parman kartusiani luostaria välillä hiuksiaan sukien. Olin kuvitellut karaisseeni 5 päivän paaston aikana houreet siitä, että Fuong olisi minulle jotakin velkaa, koska rakastin häntä. Mutta hänen muodonmuutoksensa laukaisi taas kaikki miehenhajuiset vaistoni ja viettini. Mikä neuvoksi? Oliko minun tehtävä, kuten Parman kartusiani luostarin Fabrizio, vetäydyttävä maailmasta? Luostariko olisi kohtaloni, luostarikuolema? Epäilemättä olin Fabrizion tavoin liian rakastunut, mutta olinko myös liian uskovainen turvautuakseni itsemurhaan? Piinaavia kysymyksiä, jotka saivat nahkani syyhyämään ja polttelemaan. Sen pituinen se. Mulla ei valitettavasti ääni riitä enempää tähän, mitä ajattelin lukea, mutta tässä nyt varmasti oli riittävä läjäys.